Hyvää huomenta. Pahoittelut äänenlaadusta, mulla ei nyt ole mikkiä käytössä. Tänään seikkailupäivä taas. Mä ajoin tänne Tanahiin jo. Mä tapaan Teron ja Pasin tässä Seiskalla. Meidän piti tavata aamu 6, mutta ne vissiin vähän myöhästyy, kun Pasi ei ollut lähtenyt tarpeeksi ajoissa. Pasi. Ja tästä lähdetään sitten tuonne vuorelle taas ajamaan. Ja meillä menee tässä varmaan ihan reilusti koko päivä. Et varmaan 12-tuntinen päivä tulee tästä. Näin kilometreistä en tiedä paljon niitä tulee, mutta varmaan niitäkin ihan reilusti. Pyörä edelleenkin kunnossa. Kahvia saatu. Red Bulli siihen kylkeen. Elikkä eliksiiriä. Kamat on kaikki mukana, akut on ladattu ja odotellaan vaan Pasia ja Teroa ja sit lähdetään tuttuun tyyliin aamupalan kautta niin ajelee vuorille. No ei, Huomenta. Mitäs kello on? 7. Niin 7 meidän piti nähdä eikä 6, joo 7. Kello on vähän yli 7, mutta odotellaan vielä Pasia. Tero just tuli ja sit lähdetään, tuodaan kahvit ja sit lähdetään. No niin, Pasikin saapuu, niin päästään pikkuhiljaa tästä lähtemään. Kahvit on juotu ja Pasi säätää tossa vielä kamerahommia ja sitten lähdetään kohti vuoria ja aamupalaa ensiksi. Mennään kulttuuraavitolaan syömään. Sori tosta äänestä, mä laitan ton mikin vähän myöhemmin ja ei siinä mitään, lähdetään tsekkailemaan. Mikäs säätäjä sä oikein oot? Tunti ajettiin ja päästiin Bündels al Fresco -nimiseen ravintolaan. Tässä muutaman kerran käyty ja otetaan tässä raikkaat ja ravitsevat aamupala burgerit varmaan ja mennään tästä sitten päivän ensimmäiseen kohteeseen. Ei tule hirveästi tuossa ajellessa kuvattua, kun mulla taas unohtui se kypärä pirike. Jälleen kerran. Leukaviritus, niin. Tääkin on muuttunut tää paikka. Tässähän oli aikaisemmin tässä kohtaa ne kokkas sen ruuan. Ei kun tällä puolella ne kokkas sen ruuan. Täällä on hyvin remontissa, joo. remontti. Tuli ihan tuonne nurkkaan. Nurkki hapeessa. Mukava maisema. Joo, se on vittu meillä. Ja helikopteripaikkakin löytyy. Siitä löytyi menosta heti oikein hyvät aamupalaburgerit ja ois sinne pizzaakin näköjään, mutta Yksi asia mistä burgerilla sitä lähettää päivää liikenteeseen. otetaan klassikko siitä. Mä otan ton Bündelsin ja kahvin siihen Ei, kylkeen. siinä on 100% beef patty. Tupla. Bacon cheese. No niin, bacon. No niin. Eikö siinä lue tupla pihvi? Niinku Double. On, ei Tupla burger. perusauna antaa. Ei vittu, jaksaako tossa syy? Jaksaa. Okei. Ei jaksa. Jos ei jaksa, niin anna mulle. Okei, eli tuossa tehtiin lähtöä. Mä olin laittamassa sitten reppu sitä GoPro-pidikettä kiinni ja oli avaamassa sitä pidikettä. Käsin väärään suuntaan, niin se halkesi, mihin laitetaan se GoPro kiinni. Eli ajovideoita ei tule ainakaan mun kamerasta tänään, mutta Pasilla on kypärässä oma kamera, niin mä saan siltä jotain videota, niin lisätään niitä sitten tähän pikkasen, niin lähdetään tosta ajelemaan. Ja
Joo. No ei siinä mitään. Näyttäisi olevan ihan kiva päivä jos ajettiin tänne näin. Niin parissa kohtaa oli aika kylmä. Tuli ihan niinku oikeesti vilu. Eihän mulla mitään kupparia eikä mitään oo. Mä osaan näihin hommiin varautua koskaan. Laitetaan ratsut käyntiin ja ajetaan eteenpäin ja katsotaan mitä sieltä löytyy. There's a payment for crossing bridge, 20 for each motor. 60. Can we go free? Only for bridge. Yeah, but when we come back, it's free. It's back and forth. Okay. Two-way ticket. No ticket. Free. King, pay 10. Häh? Montako se oli? Another 10. No, let's go. Amassa mennä. Aika sä otetta kuva vai? Sitten. Häh? Mitä tehdään? Juha pystyttää velka. Se haluaa ottaa tässä kuva. Joo. Ei näköjään toi mikki ollut äsken päällä, nyt se pitäisi olla. Joo, sori äänenlaadusta. Mut joo. Voidaanko se vähän kahtoa? Pistä vaan. Viimeksi kun mä täällä kävin, tää oli ihan erinäköinen mesta. Ja tossa tultiin joen yli, ei ollut siltoja tässä, nyt rakentaa näköjään toista siltaa tohon. Tuolla oli toisella puolella tai jokea, puro, mikä tää nyt tässä on, niin siinä oli jono. Siinä oli rakennettu bambulautta, mikä ei ollut mikään hirveän iso. Sä ajoit mopon siihen bambulautan päälle ja ne rykisut tänne toiselle puolelle jokkeen sen bambulautan päällä. Mä voin laittaa videoklippi, jos mä löydän sen vielä jostain, niin miltä se näytti silloin. Oi. Toi vesi on ihan täysin puhdasta, siellä on jengi uimassa ja se on tosi kirkasta ja erittäin raikasta, kuten näkyy. Niin. Ihan autolla tullaan yli. On ihan erinäköinen mesta kuin viimeksi. Tää nyt vaikuttaa vähän jotenkin oudolta, koska viimeksi kun mä täällä kävin, niin täällä ei ollut mitään tällaista härdelliä. Nyt piti maksaa kaikennäköistä fiitä ja parkkimaksut. Tässä on meidän parkkipaikka joku talon pihassa ja tuolla piti maksella jotain ja me pitää ottaa kuulemma tricycle, että mopolla ei saa kuulemma ajaa sinne enää mukamassa ja tricyclella saa. En tiedä mitä täällä on meneillään, mutta
Voi ottaa tricyclin tai sä voit kävellä puoli tuntia sinne, mutta en mä ymmärrä tätä touhua. Jotenkin tuntuu vähän, että tässä on nyt puljataan, mutta minkäs sä teet? Sä oikein voi rupea väittämään vastaan, kato ne suuttuu tai jotain vastaavaa. Vähän on nyt outoa meininkiä, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Ei toi nyt kallista ollut kolmelta, että se oli joku 1050 pesoa yhteensä kaikilta kolmelta koko höskä, mutta silti. Viimeksi kun mä kävin täällä, niin se oli 100 muistaakseni ja sai sinne ajaa mopolla ihan perälle ja sitten kävellä se loppumatkassa joenvartta pitkin. Et kyllä tässä jotain niin kuin menee. Totta kai paikat kehittyy ja muuttuu, mutta tännekin rakennetaan kaikkea. Et kyllä se varmaan niin kuin jotain, en mä tiedä. Ei murehdita siitä, mennään sinne ja nautitaan päivästä ja niin poispäin. Ei, se on tämä. Ei mene pitemmin. Okei. Mopot on siinä hienossa parkissa, kypärät on lukittuna ja sitten 50 pesoa parkkimaksua ja sitten trikikkeli. Kovin pitkin. Varmaan kävellä silti ja maksetaan tai sitten. Voit sä häntää? Tää on joku kyläpahanen, mä en tiedä mikä tän kylän nimi on, mutta tän läpi joudutaan menemään, niin varmaan sen takia ne sitten kerää näitä maksuja ihan vaan, koska ne voi. Kyllä tänne näköjään on tullut näitä maksuja sitten ihan legit hommaksi. Siinä on 500 päiväkierros 5 henkilöltä ja 100 per perus 500. Näin ne paikat muuttuu. Näin ne paikat muuttuu. Mä maksan 500. Okei. Sitten seuraava. En tiedä mitä täällä tapahtuu. Tässä on meidän trikykkeli-meininki. Tässä on kuski. Tero istuu tuossa takana. Siellä on meidän opas. Sitten on meikäläinen ja Pasi on vielä tuolla takana. Täällä on hyvä mukava tila. Joo. Sitten tykitellään. Let's go! Joo, tänään ajan näistäkin mokolla vielä. Siikahan tätä vettä. On kyllä kivan näköistä vettä, pakko sanoa. Ja tonne päin lähdetään sit käppäilemään kohta. Upeata touhuu. Welcome to Tinipak Rock Formation. No niin, vihdoinkin päästään etenemään tässä hommassa. Kyllä täällä vaan niinku raikasta ilmaa, luontoa. On tää
Tää on hieno mesta. Katsotaan tuossa vähän edessäpäin, että mitä löytyy. Koira-ulkoiluttajakin löytänyt tänne. Katohan, kun on hienon näköinen. Look at this. Kerrankin muistin ottaa YouTube thumbnailit, ettei tarvii ottaa tosta videosta leikata ottaa snapshottia. En tiedä. Meidän opas otti kuvia siinä vaikka kuinka paljon ja mä en katsonut yhtään minkä näköisiä niistä tuli, mutta ehkä ne on ihan meneviä pelejä. Jatketaan matkaa. Pasikin sieltä pääsee tulemaan. Tää on kyllä upea mesta. Täällä voi olla yötäkin muistaakseni, saa ottaa telta jos haluu. Niinhän siinä taas lukee siinä seinässä myöskin. No. On kyllä. Ei tiedä, jotenkin tällaisissa paikoissa vaan niin nauttii tosi paljon. Pikku väliaikatieto tästä, ei tulekaan niin pitkää päivää kuin mä kuvittelin. Eikä se haittaa. Tää oli se meidän pääkohde, tämä joki ja toi niin sanottu kivivuorostelma. Teron pitää mennä käymään jossain kello 2 iltapäivällä. Kello on nyt jotain 11:30, niin me ei tässä hirveän kauan olla. Ja meidän pitikö mennä käymään toisessa paikassa, mutta Tero ei ainakaan sinne eihin mukaan. Niin katsotaan tää meistä tästä läpi ja mennään sitten varmaan Pasin kanssa käymään jossakin tai siellä toisessa paikassa. Jos vaan aikaa riittää. Menee hetki, Pasilla on vähän ongelmia, tai ongelmia, mutta jos se on niin saatana kuuma, niin se ei pysty etenemään. Sillä on farkut ja kaikki, kato, että se oli varautunut pidempään reissuun, niin sillä on niin paljon tavaraa mukana, että se ei tässä hetki menee. Sieltä se tulee, mutta ei se mitään, ei tässä mitään hätää, vettä on ja voidaan pysähdellä sitä mukaan, kun porukka haluaa. Ei tää mitenkään niinku raskas ole, tässä ei ole nousuja eikä laskuja, tää on käytännössä suoraa kulkemista, mutta tää on vaan tällaisessa ns. Maastossa, mutta tännehän on tehty, kato, tällainen ihan betonipolku. Ettei tää mitenkään niinku vaikea oo. Ei tää mitenkään vaikea oo, mutta sieltähän tulevat ja ei siinä muuta kuin jatketaan eteenpäin. Vähän tällaista pientä kivikkoa tässä on. Pikkujuttuja nämä. On ihan menevä paikka kyllä tämä. Aha. Nyt se sanoi, että me ei päästä tonne, tosta menee tonne asti vielä polku. Ettei muka saisi mennä, että se on niinku nyt mitä se on? Maintenance, mikä vittu se on? Et siellä niinku korjataan jotain juttuja. Se menee ihan tonne mutkan taakse ja siellä oli viimeksi niin oli ravintola ja nyt päästiin niin sanotusti vaan niinku puolimatkaa. Pitääkö meidän vielä puolet lisää kävellä? Mitä? Kävelläkö vielä puolet lisää? Ei, kun tonne ei kuulemma saa mennä, kun se on niin. under construction tai jotain. En tiedä mitä ne sinne tekee. Pitääpäs katsoa tuosta No sit me voidaan varmaan... se kiveä.
Voidaan tässä chillata jonkin aikaa. Tossahan te voitte käydä pulahtamassa ihan hyvin tossa. Lämmitähän se. Kuule, jokivesi ja tuommoinen juokseva, niin siellä on kyllä helvetin kylmä. Kyllä se varmaan kylmä onkin. Tässähän on ihan mukava tällainen kylpyamme. Itehän en mene uimaan, ei mulla ole kamoja taaskaan, mutta on kylmää. No se mitään. Alkoi tällaista kirkasta, kyllä ei ole niinku mitään savea eikä hiekkaa leiju siinä. Sitten vaan pojat uimaan. Joo. Kuka huusi? Osuuko se kivi sitä? Tero, onpas hyvänäköisiä kundeja täällä. Hassu muotoinen kivi. No näin. Katsotaan. Körmy menee jääkylmään veteen uimaan. Ei nyt jääkylmää ole, mutta viileitä vilposta. Sinne vaan pää edellä. No noin. Onko raikasta? Raikastavaa? Oh, kylmää. Ai. Me tonne virtaan. Tuolla on joku tuolla. Aha. Kyllä tää riitti mulle uimaan. Pieni refresh. Tänne tekee oikein. Taistelee vittu kotiin päin. Herra Jumala. Soittakaa ambulanssi. Pitäisi mennä auttamaan. Ai Pasi meni tonne varjoon kanssa. Drooni on ilmassa. Joo. Vähän harmi, ettei tonne loppuun asti päässyt. Siellä on meinaa siis sellainen kallion niinku kulmaus, mistä ne on rakentanut bambusta niinku sellaisen telineet, mitä pitkin sun pitää mennä. Siellä on sellaisia isoja kiviä. Ja vesi virtaa siinä. Eikö ne kivet on vähän tommosia niinku pyöreämpiä? Joo, nimenomaan. Ei oo näin kulmikkaita. Joo, se ihan mukava paikka käydä. Ehdottomasti tuun tänne varmaan vielä joku kerta uudelleen, että on tää niin mukava paikka. Ensi kerralla voisi jopa ehkä käydä uimassakin. Ottaa vähän isompi reppu ja mahtuu enemmän varusteita sun muuta. Nyt noin kaikki johdot ja akut ja sun muut telineet vie liikaa tilaa repusta, niin ei sinne oikein muuta viittinyt änkeä. Mutta joo, tää nyt valitettavasti jäi tää Rock Formation hommeli valitettavan lyhyeksi, koska tonne loppuun asti ei tosiaan päässyt, kun siinä on joku rakennusvaihe menossa. En tiedä mitä ne sinne törkkää, mutta ei tää nyt mikään huono setti ollut silti. Mukava päivä ollut ajalla ja kello on vasta vähän yli 12, niin mennään varmaan Pasikas käymään siellä toisessa paikassa vielä tänään tossa, kun päästään täältä pois ja ollaan käyty kahvilla jossain. Mennään sinne toiseen paikkaan. Se ei ole mikään erikoinen, mutta se on käytännössä matkan varrella, niin mennään pyörähtää siinä. Katsoo mitä sieltä löytyy. Joo, mennään tästä nyt kävelemään takas tonne tricyclelle ja kahville ja sitten katsotaan päivää eteenpäin. Joo, kyllä me nyt tehdään silleen, me lopetetaan tää video tähän. Mä saan Pasilta ajovideoita, drone-videoita
ja ne on näkynyt tässä videossa jossain kohtaa. Ja en tiedä missä seikkaillaan seuraavan kerran, mutta jossakin voi olla, että tulee joku ei-seikkailuvideo seuraavaksi, mutta en pysty lupaamaan tietenkin, että joka viikonloppu tulee videoita, että niin kuin viime viikonloppunakaan ei tullut. Yritän tehdä niitä aina niin usein kuin pystyy ja ei siinä mitään. Kiitos, että olette kattonut ja pistäkäähän kanava seuraukseen, jos kiinnostaa. Se on ihan täysin ilmasta ja ei muuta kuin nähdään ensi videossa.